Moi. Tänään on joulukuun eka ja toinen päivä niin kuin me kuvataan niin kuin 2. ja 1. Eikö niin? Niin kuvataan niin kuin 2. ja 1. No kuka menee vaikka avaamaan 1. Mä. Tuolla. Mä saatan. Mä niin kuin avaan. No, kuka sä oot? En mä tiedä. No oikeastaan ei mulla oo nimeä. Mähän tulin vasta tuolla. No niin, sun nimi on sun nimi. Niin vois. No, voinko mä avata ton 2. Voit. No just. Niin kuin mä en saa avata tänään lisää. No mennään sitten. Eli tää. Ja tuolla. Aha. Täällä on tällainen onkia. Mitä ei saa pois alta, eihän saa. Sitten tässä istuu petsi. Onkin lähtenyt. Onko tää epäreaalista? Ongitaan. Nyki. Täältä tuli kalaa. Tuo on epärealistista, mutta petseillä on kaikki epärealistista. Laitan tuonne. Ja nyt toivotetaanko me hyvää joulukuun 2. päivää. Joo, tavallaan niin kuin. No, sanotaanko? Joo, sanotaan vaan. Hyvää joulukuun 2. päivää. Hei, se sanoit väärin. Okei. Hyvää joulukuun 2. päivää.